Mä sanoin tuo takahuoneessa, että jos mä tänään häviän tämän mestaruuden, niin mun ammattipaineura on tässä. Sori. Kiitos Suho! Kiitos Suho! Pari juttua. Kymmenen vuotta. Tää jengi on ollut mun toinen perhe. Mä oon kantanut tähän kehään kaiken, mitä mulla on ollut kantaa. Mä oon antanut kaiken, mitä mulla on ollut antaa. Nyt sä voit kantaa pyyhkeitä! Niin voin. Mä voin kantaa pyyhkeitä, koska huhtikuussa mulla syntyy poika. Ja mä en ole siellä, missä mulla tarvitaan enemmän kuin täällä. Tai olla kotona hoitamassa mun lapsia. Hei! Suomen yleisö, kiitos teille, koska ilman teitä mä en olisi koskaan päässyt tänne. Musta ei olisi koskaan tullut Suomen mestaria, eikä näin suosittu. Te olette ihania, älkää unohtako sitä. Ja Tuho Klaani! Mä en sano hyvästi, mä sanon näkemiin. Kiitos kaikille!